peli nyt heti selväksi. Mikä peli? Mä tulen tappamaan sut. Minut? Niin. Joo. Minä muistan, kun kerrankin tuolla Antwerpeni, ei se ollut Antwerpeni, kyllä se oli kotona, minä olin vielä lähössä. Kato, minä olin tuossa Äkählonpolon R-kioskilla, niin yksi semmoinen ketalle kuule, niin he minulla hirvikiväärillä yritti lopsauttaa minua. Ymmärräks sä? Me oltiin hamppale luodin kiinni, niin se sanoo Äkählonpolon hammaslääkäri, että kyllä sinulla on Mauri yksi parhaita hammasluita, mitä Lapissa kasvaa. Pane se perkeleen! Se mikä saatanan samurai se siellä on? Ymmärräks sä kuka mä oon? Se olet hirven tappanut. Joo, itse jääpi tohon rekan keuhlaan, niin mulla vaimo on aina tyytyväinen, kun mie tulen maailmalta tällä kotia, niin se on poka aina hirveen paisti. Meillä alkaa pakasteita olla, me joudun hallin vuokraamaan erikseen ne pakkoon. Tiedätkö sä, että mä oon sarjamurhaaja? Meillä on pakosarja tuolla keulassa ja imusarjakin. Psykopaatti. Me olen kuule se, muistaakseni sen Hitchcockin elokuva Psykologi? Kyllä. Ja se on serkkupoika. Se on äitin, tai niinku näitten Äkählonpolon tyttöjen kautta niinku sukua. Mikä mies sä oikein oot? Me on Mauri. Me ajelen näitä linjoja. Niin. Mihin sie? Mihin sie oot matkalla? Kuolemaan. Joo joo, niin me vähän katoo, että sieltä on kalapia. Kalapiempi, ota kahvia tai... Pysäytät tämä auto. Termospullo, mitä? Pysäytät tämä auto. Saatan mies henki tehdä, että me pysäytän. Se ole poka temppu eikä mikki. Tiedätkö sä, kaveri, nyt mitä sulle tapahtuu? En mietiä, mutta kyllä sillä hitsauslasit on päässä. Meinasiksi tuo lokasuja laittaa, sehän rupes pirun ruostumaan nyt. Niin. Ai minkä? Tuo kuule, niin aukaisepa vähän rautapäätä ovia siinä, että se on ruostunut vähän sieltä kuule. Niin tuota... Joo. Se oli mukava pohka.